onko toi kaasuvippu ja vaijeri nyt yhtään päässyt sulamaan tuosta. Joo, nyt toimii taas hyvin. Eli tuossa on nyt semmonen pieni ongelma, että taas oli tuo kaasuvaijeri oli tuolla ihan jumissa, kun niin sen verran kylmä ilma, että nyt on varmasti toistakymmentä. Mitähän nyt olisi? 5-16 astetta pakkasta ja tuolla on jonkun verran vettä. Kosteutta pääsee tuonne tai on tuolla vaijerissa tietysti, niin se olisi ihan jäässä. Eli siinä on nyt se yksi syy minkä takia kannattaa, kun tuossa sammuttaa, niin laittaa pikkusen jättää kaasulle. Eli ei ihan tyhjä käynnillä, niin lähtee paremmin käyntiin sitten tuo kone. Muuten voisi olla, että joutuisi starttailemaan aika paljon. En tiedä, että onko tässä niin kaasuvivussa itse asiassa sitten mistä se jäätyy, on kuitenkin koppi ihan aika kylmä, vai sitten onko se tuolta jostain alhaalta tuo vaijeri kun jäätyy sitten kiinni. Mut semmonen pieni ongelma tässä on sitten myöskin. Nyt rupeaa lämmöt pikkusen nousehan tuossa. Kun saisi tämän kopin nyt sulaksi, niin tuossa voisi pikkusen tehdä lumitöitä. Tää on vielä aika kylmä. Tuossa jäi pois tuo puhallin jäi pois päältä, niin se ei oo sitten myöskään puhaltanut tänne lämmintä ilmaa tarpeeksi. On tää vielä vähän haaliaa tää ilma, mutta pikkuhiljaa rupeaa lämpenehän. Onkohan tuo itse auki vai kiinni? Se oli auki, mutta ei sitä paljon, aika huonosti puskee peilit katsottiin tuossa, ihan tavalliset traktorin peilit, että sais jotenkin kiinni tähän noihin valo kehikkoihin. Eli mitä tuossa reunassa on, niin siihen ainakin ei tarvitsisi tehdä sitten minkäänlaista erillistä kiinnikettä. Tuossa ovessa on reijät, se on semmoselle, olikohan 45 milliä valkaisia, olisiko joku 8 millin kierteellä oleva pultille. Et siihen onnistuisi kyllä sitten molemmille puolille laittaa, tai sitten suoraan tähän näihin valokehikkoihin. Pieni ongelma on tossa, että jos laittaa tohon sen verran iso toi peili ja tulee vähän niinku ulospäin siitä tosta se kiinnike, niin tuohon yläpuolelle jos laittaa, niin ovi ottaa vasteen. Elikkä oven kun aukaisee, niin se ei oikein sovi sitten kunnolla aukeamaan. Sitten taas tuohon reunaan jos laittaa, niin tänne oikealle puolelle kyllä sopii, se kiinnike sopii ihan hyvin tuohon putkeen, mutta tässä on nyt tehty tuolle valoille, eli tuolle ajovalolle, niin on tommonen kiinnike rauta. Ja siinä on tommonen mutka, eli se ottaa vastaan siihen kehikkoon, eli tuon johtojen ja tuon kiinnityspultin väliin ei saa ihan sopimaan sitä kiinni sitä peiliä. Ja tuonne taas alemmas, niin se tulee liian alas. Et tossa olisi se kaikkein paras kohta, olisi tuossa sivulla ja kiinnitys tuon ajovalon kiinnitysraudan kohdille tai siinä olevan pultin ja sitten johtojen
väliin. Mut joo, sitä pitää katsoa tossa. Vähän tulis lämpimämmät kelit, niin katsoo sitä vielä tarkemmin, että miten ne sais ne ajovalot kiinni. Joo, tossa oli noin pilarisylinterit olikin tuossa eessä aika lailla. Mulla oli tarkoitus, että olisin pikkasen, katsotaan saako yhtään lasia. Olis tuossa pikkasen puskenut lunta tossa, kun tää lämpenistä tää koppi täällä, niin vois kokeilla vähän aikaa tuossa ton klapikasan vierestä, yhden klapikasan vierestä ottaa lunta. Mut ehkä se tässä lämpenee, kun tää vähän aikaa on tässä käynnissä. Joo. Kokeillaanpas katsoo, että liikkuuko kauha ja hydrauliikka toimiiko yhtään, vai onko tää ihan jäässä. Lunta ainakin on reippaasti taas koneessa. Pikkasen jäykkä. Hirveästi on niinku nopeudessa eroa. Nyt pitäisi olla itse asiassa tää maksimissa. En kyllä osaa sanoa, että tietysti tuolla kuormalla sen vois testata, että kun mitä enemmän kuormaa on. Puoli nyt se asento, missä se on ollut, että onko toi nyt sitten minimi vai onko se maksimi. Kaasua jos vertaa, niin kaasulle toi olisi kyllä minimi sitten tuolla. Eli siis samassa asennossa kuin niin kaasuvipu, niin tuolla on tyhjäkäynti. Tuolla on tyhjäkäynti ja sitten tuolla on kaasu. Joo, katsotaan mitä lähtisikö tää liikkeelle vielä. Taisin muistaa ottaa lämmitysroikan pois kyllä varmaankin. Senpä näkee nyt sitten, että jos se tosta tulee perässä seinästä. Onhan tää vähän jäykkä. Sen verran kylmä on, että vähän jäykästi kulkee. Ei ehkä näin vanhalla koneella sitten kannattaisi ajaa kovin kylmällä. Ainakaan isoja raskaita juttuja tehdään. Lähdetäänpäs tosta lenkki. On tää vain kyllä kiva, jos ei muuta niin kiva lelu. Näin vois sanoa.
rupes käsijarruvalo taas palaamaan. Tää on tosiaan nyt pikkainen mysteeri vielä, että missä kohdalla missä on minimi ja missä on maksimi tolle työhydrauliikalle. Peili toisi ihan hyvä. Peili toisi ihan hyvä. On tosiaan tietoa tai kokemusta tämmöisestä Valmetti Valtra H240. Onks tää nyt pienkuormaa ja taajamatraktori, mikä tää nyt sitten virallisesti onkaan, niin ihan mielellään otetaan erilaista tietoa vastaan sitten, minkälaista kokemusta tai käyttötoiminnoista, käyttövivuista. Esimerkiksi säätö tossa, onko se vaan nyt, että tää melkein vaan kokeilla, että mitä se milloinkin sanoo, niin sillä sitten sen sitten saa selville. Parhaiten. Eli tuosta tuon klapikasan tästä vois vähän sen ottaa, niin pääsis tosta hakemaan myöskin vähän puuta sitten. Sitten nyt lupas sen verran kylmiä ilmoja, että taitaa saada joutua itsessä lämmittämään aika paljonkin vielä tupaa, niin puuta menee. Tarttuu tonne kauhaan edelleen, että sitä saadaan vähän putsattua sitä jäätä vielä tuolta kauhasta pois. Sutiin.
ajaa tonne mettään puolelle. Sinne. Siinä on itse asiassa kaivinkoneelle sitten ajoura kyllä, että tuolta tää on tämmöstä pientä vekslailua vielä meikäläisellä. Tää ajoo tällä koneella, ettei ehkä tästä pikkuhiljaa. Ei näitä ajotunteja vielä kovin montaa tälle tällä tullut tehtyä. Oi. Se siitä pikkuhiljaa, kun se pyörittelee näitä pihoja ees taas. Tietenkin tässä nyt on pieni haaste tämmöisellä trukkityyppisellä koneella, että oi. Tämän tyyppisellä koneella, että tuo on aika lähellä tuo kauha, eli sillä ei kovin kauas pysty noita lumia sitten työntämään, eli varsinkin tuo niinku ojat ja muut, niin ojan toiselle puolelle tai ojan taakse työntäminen on aika pikkasen hankalampaa, kun joutuu sitten vähän varomaan, että nuo renkaat ei niinku kovin paljon mene sinne ojan päälle. Nyt vähän varovaisempi olla sitten tuossa, ettei vain kone tipaha jorpakkoon, kun ajelee eteenpäin tai yrittää työntää lunta tonne kauemmas. Katsotaan muista yhtä, että miten tuossa oli toi helma tolle pressulle. Pitää lapiolla sitten vielä vähän tarkemmin. Pääseepä nyt sitten ainakin vähän lähemmäs tuota kasaa. Pitää nuo heittää sitten tuosta niin pois eestä, jos tuonne tulee tarvetta tonne mihin mä ajan? Ihan hyvin. Tarvetta tonne mettän suuntaan tai tuonne ajouraan suuntaan tuosta, niin työnnetään sitten niitä vähän eteenpäin sitten.
kevenee kyllä aika paljon sitten pahimmassa tapauksessa aina. Kauhassa vähän enemmän kuin tavaraa, niin toi perä kevenee ja alkaa pompottaa kyllä. Sitä joutuu nyt sitten vähän tarkkailemaan, että tähän käännetäänpä tässä. Tässä on niinku hyvä tosiaan, että tää kääntyy aika pienellä alalla niinku trukit yleensäkin, niin tämmönen pienkuormaaja on siitä niinku ihan hyvä. Ajetaanpa varovaisemmin tuossa. Tuossa toi nurkka valahti alas tuosta kesällä, niin tuolla on varmaan jäänyt jokunen klapi sitten jäätynyt tonne. Tuossa reunassa, joo. Ei siinä ole itse kanto. Kantoohan se tökkäs tossa. No. Mä muistan, se on nyt tossa sitten tossa kohdalla. Katsotaan vähän tosta nurkalla vähän tohon asti. Kauhaan tuo. Tai tuohon muuten tullut. Mä otan tosta vielä aukasen tuon tien tonne. Taas kääntyy. Joutuu varmaan. Kyllä siitä kääntyy. Otan tuosta vielä puhtaaksi tämä puoli.
ajaa paljon lähemmäksi näin tonne. Noin. Ehkä paremmin näkee kun niin kauhaa alhaalla. Komatsun viereen taas. Ei tarvitsisi noin kauheasti kyllä kolistella. Se olisi siinä. Tyhjä käynti on tuolla, niin otetaan tästä tosiaan pikkusen kaasua, niin kuin tossakin oli äsken, kun tuo oli tuo vaijeri jäässä, niin jos olisi ollut tyhjä käynnillä, niin eipä voisi välttämättä lähtenyt käyntiinkään enää. Sellainen pieni kaasu tuonne. Ja ei kai siinä muuta kuin sammutusta ja virtoja pois. Ja se olisi siinä.